Tätä tessalonikalaiskirjeen kohtaa on käytetty harhaoppina kertomaan jostain uskovaisten ylöstempauksesta taivaaseen, mikä niin kuin jo aikaisemmin katsottiin, niin ei pidä paikkansa, että ihmiset menisivät taivaaseen. Ja tässähän hyvin selkeästikin sanotaan, että itse Herra laskeutuu taivaasta, eikä suinkaan, että tempaa meidät sinne jonnekin taivaaseen, vaan tempaa kuolleet haudoistaan ylös tähän maan päälle hengittämään tätä ilmaa, tätä niin sanottua yläilmaa, katsomaan, kun Jeesus siellä pilvistä laskeutuu tänne alas meidän luokseen, ja siten saamme olla Herran kanssa aina. Tässä siis Paavali lohduttaa tessalonikalaisia, jotka ovat huolissaan, että mitä heidän läheisilleen tapahtuu, uskoville läheisilleen tapahtuu. Mutta ei hätää, kaikki tulevat aikanaan nousemaan haudoistaan ja sitten kohtaa tuomiopäivä. Ja siitä tässäkin kohdassa on kyse.